Okei, mikäli mä oikein muistan on... Mun pitää etsiä The School of Magic. Kartta. To the Temple of Boo. Se sama asia kuin Temple of Magic. Kuvitellaan, että se on. No sä tiedät, missä on Temple of Magic. Hi. I'm trying to find the School of Magic. Hello. Woo! I know where it is, but I don't have the right to tell you. Can I beat it out of you? Informaatio tänne. Ja mitä vittua toi kaktus tekee tuolla? Kaktus! Tänne näin! Ahaa, se on vihollisen kaktus. Vedän sitä turpaan. Ei jäätävä. Kameli! Norsu, joka ratsastaa kamelilla. Kertokaa mulle tästä. Hi. Do you know where to find the School of Magic? No idea. Hello. I'm trying to find the School of Magic. I don't know, Twinson. I don't live here. I was just imported. Selvä on, herra kameli. Kiitos ajastanne, herra kameli. Did that camel just talk to me? Did I just talk to that camel? Älä vittu! Älä vittu jätkä rekkaa mut. Ai saatana! Take out the trash, baby! Ai saatana. Miten se nyt sinne väliin ehti kerran? Älä nyt vittu. Ei nyt tule! Ei saatana! Tässä sä sanot. Hi. Greetings, Twinsonian. We only wish to know you and Have trust in our friendship. Nää jätkät. Nää vitu jätkät. Ei kiitos, mä en halua kokea tota. Masher? Help! Oi vittu se roskis tuli takaisin, saatana. Testit toi jätkä tuolla ylhäällä, tietää. This guy has a fucking gun! Siviilipidätys! Siviilipidätys! Pallo! Siviilipidätys! Mitä? Kuolee! Tää vitu jätkä kestää hitti ihan saatanasti. 20 minutes later. Mitä paskaa? 1 hour later. Paljonko sä täytyy ruhjoa? Oi jumalauta, meitsi häippasee. Älä saatana, siksakki. Siksakki, ei se osu. Jessus sentään. Miten mä tonne ylös pääsen sitten? Hetkinen. Nyt mä itse asiassa keksin mitä mä teen sen. Keksin mitä mä pääsen sinne ylös. No niin tänne näin, mä oon sillä kriippaa hetken tässä. Tällä näin. Masher? Sitten lähdetään vittuun täältä. Sitten norsu on tossa. Ja se on auki! We got it, boys! Tykkään pelistä, mikä kehottaa menee kattoo alastomiin muikuin saunaan. I'm trying to find the School of Magic. There's some magic going on in my pants. It's in the desert. The entrance is in a cemetery to scare off strangers. Cemetery. Oh, there it is. Ainakin nämä pelottavat gargoylinpäät vähän niinku ilmi antais. Jop. Anna kun mä arvaan. It's locked. Key under the doormat? No. How do I get into the cemetery? Oh! Ei pysty. Ei pysty. Aha. Okay! I got a feeling! That's not what you're supposed to do. Olisiks mä päässyt täältä vaan? Näköjään. Okei, ei sit mitään. Oh shit. Mä muistan, että noihin ei saa osua vissiin. Jäbä tuli vaan päin sieltä. Ei sit saatana hitboxissa mennyt pitkään. Oh, fuck. Oh my god! No! Dodgeball! God! Oh Jesus! Fuck! Oh wait! Fuck! Oh god! It's my fucking face! Okay. Nice! Ei vittu nice, mä sain sen! Fuck my ass! Shit! Anteeksi, onks toi Playboy Bunny referenssi? Allow me to introduce the Grand Rector of the School of Magic. The Grand Erection. I mean the Grand Rector. Do you wish to join our school? I'd like to treat my dino fly first. Can you help me obtain the treat power my to dino heal fly? by passing one of the tests of wizardry. But
First you have to enroll. Inscription fee is 120 cashes. What? Are you ready to start right away? Okay by me. Uh-oh, I don't have enough caches. Fucking juice! Go look at the Temple of Boo. I said juice. They're discussing an old treasure. Paljon mä tarvii? Mulla on 59! A pleasant stay in our magnificent school of magic. Lasten peli, eiks oo? Try some dark shooting. Yes, the prize is for 4 cash. Okay by me. You have found 3 darts. Mulla oli jo 3 darts. Mä oon ikinä heittänyt näitä. Bravo, sir! You won this magnifico balloon. Okei, nyt itse asiassa kaikkein eniten mua nyt hämmentää se, että missä vitun ulottuvuudessa tää nyt menee. Onko se niinku drop down? Drop down? Okei. Oi saatana. Money! Money! Here comes money! Money, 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 money! She's on me timbers, baby. Hoplades. Älä vittu. Voi ei! No, my excellendes. Nice. Niin hyvää kolikea. Okei, no se ei toiminut. Mä haluan ne kaikki, koska I am not. No! What the fuck? What the fuck? Eikö sitä saa? Nasi. Oh, for the love of God, just make the jump, you fat asshole. Fine. Yippee! Sir? Sir? Yeah. Why am I here? Miksi mä sanoit sieniä? Give me the mushrooms, you goddamn hippies. Kuulkaa se aitous hänen äänessä, se uskomaton tunne siinä äänessä. Fuck you! Alright, no nyt mulla on tarve rahaa. To the School of the Magi. You are now a member of our school. Yay! School of Magics. To become a wizard, you must first pass 3 tests. You can bring me the result of each test at your leisure, but I will give you your wizard's diploma and your new level of magic only after you succeed in all 3 tests. To practice for your blowgun test, simply go through this door at the back of this room. For the test of the balsam, you'll have to fetch me a balsam. For the test of the slate, you must first go to the island called the Dome of the Slate. Once you pass through this door, you will have to be both fast and accurate. Fast and accurate, that's Stand what they in call the me in room, bed. And with the help of your ball. Alright. God damn it! God damn it! Boom, baby! Who's the master of the ball? It's me. Bravo, Twinson. You have earned this blowgun. Hey, baby, did you see me handle my balls? Hi. A pleasant stay in our magnificent... Eli mä oon ostanut nyt furrytiketin Ferry Islandille. Siellä on meidän tulevaisuus. Ei, meidän täytyy hakea auto-osa. Auton osa. Taas eeppinen cutscene. Jaha.
Eli taas meidän täytyy löytää car part. Ja muistaakseni tästä eteenpäin mä en oo ikinä pelannut edes. By the way, would you be kind enough to go to Baldino's? I'm missing a part for the car. Ah, kiitos. Bambinos. Tonne! For 10 cashes, where do you want? The dome of the slate. Sorry, sir, our ferries do not serve that island. No ei kai siinä sitten mitään, joo. Mä testaan, mä boardaan ferryn sinne Desert Islandille, jos ne vie sieltä. Hi. Miksi te voi viedä tohon Welcome viereen? to the... For 10 cashes. Vois mä täältä ostaa sit tiketin sinne? Welcome to the Inter-Island Ferry, sir. For 12 cash... The dome of the slate. Our ferries don't serve this island, sir. Norsu saatana. Kaikki täällä on saarirasisteja. Monen tunnin jälkeen Twinsen löysi auto-osan. Could you ask Baldino for the car part he promised me? I already took it. He gave it to me already. I'll bring it over to you. Toi Dinofly on ollut haavoittunut varmaan joku 5 vuotta jo. Ai, mitä oikeesti kaivaa se esiin täältä näin. Gee, thanks, Twinsen. Gee, thanks. Now I'll be able to finish up the car. Oh, Baldino called recently. He says he forgot to give you a portable radio, and he wants you to come by and pick it up. Ja takaisin taas. Sorry, sir. We don't service that island. Hello. Welcome to the Inter-Island. For 10 cashes. Desert Sillä on 2 vaihtoehtoa. Where would you like to go? Vaihtoehto 2. Ei käy, haista vittu. Okei, vaihtoehto 1. Okei, 10 cashietä. Kiitos. Minkä takia sä sitten edes kysyit? Koska haista vittu. Iso pieni seikkailu kakkonen. Hey, Jerome. Ei iso pieni seikkailu kakkoseen. Se on jotain ihan muuta. This is that portable radio I forgot to give you. You now own a portable radio. You can now receive calls from your friends. I fixed the car. You should give it a whirl. I'm bringing it to Desert Island. Thank fucking Christ. Tarvii enää juosta edes takaisin. Nön. Auto sanoo nön. Nön. Insane hyppyri, oh my god. Oko. Juu, kyllä autot handlaavat juuri tuolla tavalla. You just picked a garden balsam plant. Nön. Saatana, kun Twinseni on ihan kännissä, vittus. Perkele. Ajaako Twinsen kolarin? Tuleeko hänestä koksaan oikea Pokemon-kouluttaja? Ottakaa selvää ensi kerralla. Google-kääntäjä on todella hasu.